mä monesti sanon näille hirsirakentajille ja tämmöisille, jotka tekee jotakin hirsirakenteisia saunoja ja tämmöisiä, että ne puhuu, että olisi hieno tietenkin laittaa takonauloja tai hakoja ja tämmöisiä, mutta kun niitä ei tahdo mistään saada semmoisia sen tyyppisiä, niin mä oon sitä koettanut viljellä semmoista ajatusta, että tämmöinen kaveri, mikä pystyy semmoisen saunan rakentamaan käsitöinen, niin se kyllä pystyy itse takomaan hyvin pienillä opetteluilla nämä tako-osat siihen itse. Että nyt aluksi kokeillaan tässä tuommoinen ihan perinteisen takonaulan tekeminen, niin mä pistän tuommoisen rauhan lämpiämään ja silloin kun sinä käytät ahjoa, lämmität sitä, niin sulla on silloin aikaa miettiä ja touhuta ja sitten kun rauta on kuumana, niin silloin taotaan. Sitten ei enää mietitä, että se varsinkin aloittelijalla jähtyy se rauta aika äkkiä, että jotakin pientä esinettäkin, niin sitä saa lämmittää, kuumentaa moneen kertaan, mutta naulassa yleensä sitten kun lähdetään tämän tyyppisestä rautatangosta esimerkiksi tekemään, niin ruvetaan venyttämään tämä ensinnäkin ja kahdelta suunnalta vaan. Sitä ei tarvitse ympäri pyörittää. Mä pyöritän tämmöistä ihan tämmöistä liikettä vaan kumpaakin kulmaa näin. Ja aika rauhallisestikin käy tämä homma, kun osaa käyttää vähän lämpötilahommaa. Ja sitten tämä nyt kun se jähtyy, tämä niin tässä vaiheessa pitäisi jo kovasti laittaa uudestaan lämpiämään tämä, mutta se ei kuitenkin, että mitä sun vasara tekee tälle rauhalle, niin se näkyy nyt tässä pätkässä. Nyt se on jo kylmän näköinen, mutta kun ruvetaan täältä hakemaan, niin täältä löytyy vielä vasaran kitka. Ja nämä saadaan vielä uudestaan, niin kun, että sillä voidaan tällä vasaronilla jatkaa tätä lämpimänä pysymistä, kun se tehdään taitavasti se homma. Mutta periaatteessa nyt tehdään vaan tuo naulan piikkiosa ensimmäisenä ja sitten lopuksi oijotaan. Eikä ne naulat silloin oikeastaan ennen vanhaa, niin ei ne nyt sitten niin hirviän sieviä ollut, eikä ne muistuttanut aina toinen toisiaan, mutta Ja seuraava vaihe on sitten, kun on saatu tämä tehtyä, niin pitää olla se naulatuoli, elikkä se voi olla esimerkiksi semmoinen, että kokeneella sepällä teettää semmoisen tai kattelee jostakin rompettorilta semmoisen naulan kannantenkoväline. Mulla on aika helppo, kun mä voin täältä ottaa seinältä näitä valmiina, että näitä on joku mulle tänne valmistanut. Niin täälläkin on vaan neliskanttiset reijät ja se on tietyn kokoiselle naulalle tehty tämä juttu, niin tää nyt jää tätä pyöriä osaa enää mahu sinne sisälle menemään. Sitten taas oma arvios, että minkä verran siinä jätetään kantaa varten tätä paksua osaa tähän. Niin se sitten taas sekin tulee taajon myötä ja mitä isomman kannan haluaa, niin sen isompi möykky sitä jätetään rautta. Ja tämä on semmoinen niin alakuu, semmoinen ihan mukava juttu tehdä sillä, että ei tarvitse pihtejä käyttää ollenkaan. Että nyt tuo seuraava vaihe, monestikaan en lämmitä sitä enää uudestaan, mutta nyt kun tehdään tämmöisen rauhallisen tahtiin, niin näytän sen, että mikä siinä on sitten se juttu, että vieläkin saadaan jatkoaikaa siihen pihdittömyyteen. Sitten tietenkin tuo tuleen hoitaminen on semmoinen, ja sitten jos ei ole näin tuhulaileva seppä niin kuin minä, niin sehän pistää tuon puhalluksen pienemmälle joka kerta, kun se takoo täällä, mutta mä oon nyt semmoisella tuulella tässä, että minä en muista ahjon puhallusta pienentää, että se mennään nyt sitten tällä lailla. No nyt sitten mulla on täällä alasin terää, mikä ei varsinkaan alakuun, kun taot, niin sitä ei kannata pitää paikallaan täällä, koska siinä voi käydä se, että lyö tuohon vähän niin kuin kynsilleen tuolla terällä. Mutta tällä nyt sitten, tässä nyt on oma tyylinsä. Jos on esimerkiksi jonkun muun alasin terää, niin silloin ei haittaa, vaikka siihen lyö vasaralla tuohon terään, mutta omaan terään ei hyvin mielellä. Mutta nyt saadaan, täällä on tämä naulan kanta-aihio jätetty tämä paksumpi osa tähän. Ja se on katkaistu tuolla lailla, että se on vielä kiinni tuossa. Niin edelleenkään ei tarvita pihtejä. Se pysyy siinä matkassa tuolla. Sitten pannaan lämpiämään. Täällä on kuonaa vähän tullut. Tästä sitä sanottiin, että tämä oli se sepän leipä, eli mitä niin kuin vanhassa historiassa aina puhuttiin, että mitä sepälle loppujen lopuksi jäi koko hommasta käteen, niin tämä palanut kuona, pannaan se nyt sivuun. Minä itse tykkään käyttää puuhiiltä sillä lailla, että siinä ei ole niin kuin kivihiilessä ja semmoisessa monesti jotakin rikkiä tai semmoista, niin täällä on hyvät imurit ja semmoiset, siinä tulee sitten niitä kaasuja, että saattaa päätä tulla kipiäksi ja jotakin semmoista. Puuhiilen pystyy niin valmistamaan kätevä kaveri, niin se pystyy valmistamaan itse sitten. No nyt meillä on tämä työkalu tässä naulahommassa. Meillä on tässä nyt se työkalu laitetaan pois tänne. Ja sen jälkeen pannaan tänne
Ja lyödään tämä naulan kanta tässä. Ja loppuvaiheeksi lyödään tuommoinen harjanne tuohon keskelle, tuohon naulan keskelle tulisi tuo harjanne. Tuommoinen periaatteessa tämmöinen pyramidijuttu siihen, niin että nyt otetaan pihit ensimmäistä kertaa käyttöön, mutta tässä nyt on tämmöinen normaali takonaula. Tämä on aika yksinkertainen juttu, mutta tässä käydään niin kuin sepän työn tai jotakin periaatteita esiin, niin ainakin tuo venytys käy aika hyvin läpi tässä naulajutussa, että sen oppii tässä sillä lailla aika nätisti. Nämä on ihan mukava sillä lailla, kun on joku omatekoinen hirsirakennus tai savusauna, niin voi käyttää niihin rakenteisiin, ja jos ei halua niin paljon tehdä, niin tästä saa sievän pyyhen naulan sinne saunaetteeseen tai muuhun, että ja onhan se aina hieno juttu, jos se on oma tekoinen vielä se naula siellä.